Eli heitä kaikki ihmiset siellä ruudun toisella puolella. Eli mä oon Janina ja tää on mun eka vlogi. Eli hei, niin kuin mä äsken sanoin, mä oon 17-vuotias tytön hupakko täältä Etelä-Suomesta ja mä ajattelin alkaa tekemään vlogeja. Mä oon ennen tehnyt mun silloisen parhaan kaverin kanssa, tästä on jo aikaa. Eli tein vlogeja ja niistä ei oikein tullut mitään, koska me ei ehditty tekemään niitä hirveästi. Niitä tuli vaan 2 ja silloinkin me kerrottiin vaan meidän päivän tai kuulumisesta. Mä harrastelen skeittausta, kesäsin, rullailen, en tee temppuja. Älkää kyselkö multa, että mitä temppuja mä osaan tehdä. Ollie menee hyvin heikosti. Niinku oikeesti. Hyvin heikosti. Sitten kuuntelen musiikkia. Aika paljonkin. Ja se on just sellaista emo, grunge, punk, screamo, folk, soul, indie, dubstep, chillstep tapasta. Monikaan mun lähipiirin ihminen ei tykkää sellaisesta musiikista. Ja se on aika ärsyttävää, mä tykkään sellaisesta musiikista. Mulla on hyvin normaali perhe. Eli mulla on 4 pikkuveliä ja mä asun mun äitin ja mun isäpuolen kanssa. Ja myös pikkuveljen kanssa. Samassa taloudessa. Ja sitten mulla on kyllä iskäkin, mutta se asuu sen uuden vaimon ja sen vaimon tyttären kanssa toisella paikkakunnalla ihan tässä lähellä. Sitten mun isäpuolella on vielä 2 tytärtä ja ne on mun siskoja. Niin kuin on se mun iskän vaimon tyttökin. Mun siskoja. Ja ne on niin kuin mun isosiskoja. Kaikki periaatteessa. Käyn koulua ammattiopistossa, kyllä. Ja olen kokkipuolella. Ainakin musta tulee hyvä vaimoke. Ehkä. Viettelen paljon aikaa koneella. Oikeesti viettelen aikaa koneella. Hyvin paljon. Tumblr vie sen kaiken ajan. Suurimman osan ajasta vie koneella Tumblr. Vai miten se sanotaan, Tumblr tai joku tällainen. Niin. Just nää Facebookit ja nää. Ja mulla on ollut joskus blogikin. Mulla on vieläkin blogi, mutta mä en käy siellä kirjoittelemassa, koska se ei ollut oikein mun juttu, mutta mä katson, että jos tää on. Mut joo. Eli tässä olisi tää eka vlogi. Ja katsotaan sitten, jos ylihuomenna teen jotain aihetta tai jotain. Mut joo. Adios. Ja Jarolle vielä terkkuja, koska sä oot gay ja sä pakotat minut tähän.